Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Meillä on tänään vähän DIY-videoa, koska te olette tosi paljon toivonut uusia DIY-videoita. Mulla on täällä Vilma vieraana. Ja joo, Vilma tekee kans YouTube-videoita, mutta englanniksi. Joten jos englanti taipuu, niin menkää ihmeessä kattoo. Mä laitan Vilman linkit tonne, kumpaan nurkkaan se tuleekaan sinne. Ja sit tonne alas kuvaukseen myös. Yeah. Tänään olisi tarkoitus tehdä Disney-teemaisia joulupalloja. Meillä on molemmilla 5 kappaletta tällaisia ihania joulupalloja. Sitten täällä on akryylimaaleja, glitteriä. Paljon glitteriä, vielä lisää glitteriä, koska glitteriä ei ole koskaan ole. Glitter on se juttu. Niin. Sitten meillä on decoupage-liimaa. Mun pitää hakea tähän vielä toinen liima. Sitten meillä on tätä siis silkkimassaa, jos haluaa tehdä jotain ulokkeita tai jotain. Tai vähän tällaista. Minkkikorvat vois olla kivat johonkin palloon. Kyllä. Ihan mitä haluaa tehdä. Niin. Sitten meillä on hiuslakkaa, koska glitteri pysyy paremmin, kun siellä laittaa hiuslakkaa päälle. Ja sitten meillä on karkeita merisuolaa, koska mulla on idea tälle. Se oli tätä varten, okei. Okay. Se oli tätä varten. Ja sitten on kaikki suteja ja kyniä ja saksia ja tällaisia. Mutta katsotaan, mitä me saadaan aikaan. Mulla ei ole mitään haju, mitä mä lähden tekemään, mutta kyllä tästä jotain tulee. Ei mullakaan, paitsi tosta merisuolasta mulla on idea. Okay. Onks tää rikki? Voi ei! Mut siis se oli niinku rikki jo valmiiksi. Kato! Se on niinku, se muoto on tollanen, et se ei oo niinku edes haljennu. Okei. Okay. Oh no. No mä tein sitä jotain sellaista, mikä ei tuntaa pois. Niin, et maalaat sen jotenkin tai jotain. Joo. Mut Japanissa on sellainen yhteyttä, jos joku on rikki, niin sit siihen laitetaan aina kultaa, että se on niinku, että jokainen joka asia, joka on rikki, niin sit se on niinku arvokas silleen eri tavalla. Ehkä sä voit laittaa teippiä. Ja kulta glitteri. Joo. Mulla ei nyt kultaa. Oh, sorry. Damn it. Pilasit kaikki mun elämää. Niin. Kokonainen pallo. Mä pallotan tällä silkkeleillä. Mä haluan nähdä, miten toi toimii. Tää pitäis kuivua ihan niinku parissa tunnissa. Okay. Mulla olisi myös pimamassaa, mutta mä en nyt jaksanut ruveta säätää uunin kanssa, niin säätetään nyt tällä. Joo. Meillä on aikaa. Siis miten tää tuntuu semmoselta, että nyt mä pilaan tän koko jutun, tää tuntuu semmoselta, että purkalta jotain syötä. Siis on ihan kun sitä kautta näyttääkin. Joo, tehdään tässä purkalla. Joo. Joo, että me yritän saada toisen saman näköisen, jos se kuivuisi, niin. Mutta joo, me aloitellaan tässä ja me updateataan teitä aina tässä välillä, kun me saadaan näitä vähän. Molemmat on niin keskittyneitä, niin. Että joutuisitte muuten oikeasti katsoa 3 tuntia, että me ollaan vaan. Niin, yritetään tässä säätää jotain yhtä yksityiskohtaa, joten me kerrotaan teille, kun meillä menee vähän paremmin. Ollaan edetty muotoilemisesta vähän eteenpäin. Saatu ideoita. Niin, meillä on kaikki jutut nyt tossa kuivumassa noin, mitä me tosta massasta tehtiin. Nyt päästiin maalailemaan vähän vetmalloja. Kerättiin vähän ideoita Pinterestistä. Monta ideaa sulla on? Mulla on nyt niinku 4. Mullakin taitaa olla 4 nyt. Et yksi pallo vielä molemmilla käytettävissä. Joo. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Tosiaan me molemmat innostuttiin semmosesta pallosta, missä oli niinku se apin, se talo ja sitten ne ilmapallot siinä. Tavallaan se sisällä oli kangasta, mutta me päätettiin, että vaan maalataan nämä meidän pallo. Ja sit maalataan se siihen päälle. No niin, me ollaan päästy glitteröintivaiheeseen ja nyt ehkä vähän pelottaa. Nyt tulee vähän sotkua, tuntuu siltä. Jep. Ja glitterhän on sellainen, että sitä ei niinku sitten. Se on sit kaikkialla. Niin. Sitä löytää sit niinku. Ihan tälleen pitkään vielä. Ihan tälle ei liittyisi asiaan, mun kaverilla oli pikkujoulut ja sit se teema oli Christmas Sparkle. Ja siellä hän muuten sitten oli glitteriä, ja siis hänen kissansakin oli aika glitterissä. Mä muistan, kun me vedettiin kuoron joulujuhlas meillä. Me heitettiin glitteriä aina meidän päälle. Mä löysin seuraavana vuonna mun matikan kirjan välistä vielä sitä. Ja se oli vielä niinku seuraavan vuoden matikan kirja, et se ei ollut koskaan edes ollut niinku mulla siinä vuonna käytössä. Se oli niinku vähän random. Mulla on kans jossain juhlissa ollut silleen laitettu lakkaa ja puolet päätä niin kuin glitteriä ja siis joo. Sitä oli sit seuraavat 3 vuotta varmaan kaikkialla. Jep.
Glitter on niinku... Wish me luck. Mä siis tosiaan teen niinku lumikki-aiheista palloa ja sit mä ajattelin tätä tän niinku kuoruttaa glitteriä. Mä yritän tähän Tangled-teemasta, mutta saa nähdä miten tää onnistuu. Molemmilla tekosissa. Mun pitäis jotenkin niinku ombre tähän saada tehtyä. Mä en tiedä, että se ehkä näkyy tässä videolla, mutta siis mä koputin tätä niin... En enää pahemmin, mutta... Okei, jos kuvakulma vaihtui vähän, niin se on sen takia, koska me kuvattiin äsken Vilman kanavalla video. Jep. Mä laitan sen alas ja muistan teitä vielä videon lopussa. Mutta nyt se on varmaan jotenkuten kivomaihin glitterissä, kun mä en siis... muistanut, että tässä on glitteriä. Mut joo, me ollaan glitteröity meidän pallot aika hyvin. Ja maalaitu täällä kanssa. Jep. Ja nää alkaa olla sellaisia, että näitä voi varmaan ruveta liimailemaan ja maalailemaan, niin me ruvetaan tekemään sitä. Ja musta tuntuu, että me nähdään sit, kun meillä on valmiit pallot, niin me voidaan sitten esitellä teille meidän hienot teokset. Jee! Näistä tulee oikeasti aika hienoja. Niin tulee. Ja tosi monta erilaista, että meillä on tosi paljon eri hahmoja, että jokaisen makuun löytyy jotakin. Jep. No niin, meillä on nyt meidän joulukoristeet valmiina. Ja tota, 4.5 tuntia myöhemmin. Kyllä. Joo, näihin meni pikkasen aikaa, että jos teette näitä, niin varautukaa. Tota, nyt me voitaisiin esitellä nää. Mä aloitan tällä, mikä ei mun mielestä, mistä ei tullut niin hienoa. Eli tää on tällainen siis pinkki pallo, täällä on vähän tummempaa glitteriä. Sitten mä yritin tehdä tänne niinku flinin ja ton tähkäpään. Ja sit niitä lyhtyjä tuolla kultasella, mutta... Tämä ei nyt ihan onnistunut. Että visio oli hyvä. Visio oli hyvä. Yritys oli hyvä. Kyllä, mutta ei se mitään. Mutta tämä on tällainen true Disney fans, niin kuin tajuu tämän, jos katsoo tarpeeksi tarkkaan. Kyllä. Mä voin aloittaa vaikka tällä. Mä tein tällaisen Peter Pan aiheisen. Mulla oli tarkoitus eka tehdä sellainen, missä olisi toisella puolella apin se talo ja toisella puolella sitten Peter Pan. Mutta mä päädyinkin sitten tekemään tällaisen. Eli tässä on toisella puolella Peter Pan, tässä näkyy nämä vaatteet ja värit, ja siinä on vähän tuollaista glitteriä ympärillä, että se näyttää pixidustilta. Sitten tässä on hieno. Kans pixidusti tossa. Sitten mun favorite puoli on tämä. Mä yritin tehdä sen Peter Panin varjon. Ensinnäkään se ei ole keskellä, joka ei ollut mun tarkoitus, tai tää oli tarkoitus, että se menee sivuun, mutta se näyttää tosi peikolta. Että tää on nyt Peter Pan ja peikko. Mutta ihan kiva, tykkään ideasta. Sitten mä tein tällaisen... Glitterpommi Dorin, jos tää haluaisi tähän tarkentaa. Noin. Tosiaan sinistä glitteriä, sit täällä on tällaista mustaa glitteriä ja sit nää on nää evät ja pyrstö tällaisella keltaisella. Tehtiin sillä massalla. Niin, tosiaan massalla ja sitten maalasin. Ja tästä tuli mun mielestä tosi kiva. Musta on tosi ihan tykkään tästä kanssa. Tää on niin ihanaa glitterinä ja tästä tietää mikä tää on. Mä voin jatkaa tällä Nemoa etsimässä tai Doria etsimässä teemalla. Mä tein sit Nemon. Tää on tällainen. Tää on tosiaan tällainen pallo. Maalasin se oranssiksi ja sit mä tein noita raitoja. Tällä ei oo niinku kasvoja, koska no, näyttää kivemmalta ja helpompi onnistua. Ja sit mä tein kans tuolla massalla nää evät. Eli toinen tollen isompi ja toinen tollen pienempi ja tuolta pyrstä. Sit mun piti tietenkin tehdä mun lemppari Fab Five-hahmo. Apuankka. Tää on kans tällainen ihana glitterpommi. Lähinnä sen takia, koska meillä loppui valkoinen maali, niin mä tein tällaisella vaaleilla glitterillä. Sitten sillä on glitterinen rusetti ja sitten tää hattu on kans glitterinen, mutta... Musta on tosi sepä. Tästä tuli ihan kiva. Tää on tosi kiva. Kiva, kun sulla on naama oikeesti. Siis mähän, mun jokaisessa pallossa on glitteriä, että jos mä oon glitterissä, niin ei ihme. Joo, ja mun paikka oli myös aika räjähdyksen. Aika. Ja tota, ehkä parhaiten tätä glitter-räjähdystä mun osalta selittää tämä, joka siis, tää on kuorutettu glitteriin. Tää on tällainen siis ihan täysin glitterinen tällainen lumikki-aiheinen. Tai no, niin hieno. Tässä on siis nää lumikin värit, että on keltaista ja sinistä ja sit toi punainen tollanen raita. Mä ajattelin vielä vaihtaa tähän sellaisen punaisen nauhan, niin sit siitä vielä paremmin tunnistaa, että se olisi lumikki, koska lumikki on mun lemppari. Löysin tällaisen idean tuolta Pinterestistä, niin miksi ei? Ja siis me huomattiin, me käytettiin eri tavalla glitteriä, että mä käytin tässä niinku päällä ja sit Susanna kokeili sieltä niinku sisältä. No et selvästi sotkusen pitää aina. Joo, se on se sisällä, sitä voi vähän paremmin niinku hallita. Niin, juuri se.
Sitten mä tein tällaisen kaksipuoleisen. Tosiaan tässä on toisella puolella Baymax, koska mä halusin jotain tosi yksinkertaista. Ja sitten täällä toisella puolella on Aptalo. Se menee tosi sivuttain, mut ei se mitään. Ei se mitään. Eikö se leffassakin tempaudu niin vaikka mihin? Niin? Ehkä se menee ihan. Toi talo, niin kun se näyttää kaukaa ihan hyvälle, mut läheltä ei niinkään. Ei, mä tykkään tosi paljon. Oi, kiitos. Tästä tuli tosi kiva. Mun viimeisenä pallona mä tein tällaisen tosi klassisen mikin. Tää oli mun ihan ensimmäinen idea ja mä ehkä tykkään tästä eniten. Jotenkin tää onnistui. Mä tein glitteristä tän, niin kun näet tän housuosan ja sitten mä maalasin vaan ihan mustalla tän yläosan ja sitten mä tein tosta massasta noin korvat. Siis toi näyttää joltain, mitä vois niinku Disney Storesta ostaa. Mä sanoinkin tässä, että etsykauppa pystyy. Mut oli kyllä aika työ tehdä näitä. Oikeesti arvostan niitä, jotka jaksaa nyt duunata ihan kauppoja varten. Sitten mulla on mun viimeinen. Sulla oli toi viimeinen vitsi. Joo. Tää oli tosiaan idea, jonka mä halusin tehdä. Mä en tiedä, kuin hyvin tää tulee näkyy, mutta tosiaan mä laitoin karkeeta merisuolaa ja glitteriä tänne pohjalle ja nyt toi porkkana lähti. Sitten täällä on mustalla tehty silmät. Tai mä tein niissä siis massasta ja sitten maalasin mustaksi. Sitten on oranssi porkkana nenä ja tää on tosiaan sulanut lumiukko tai Olaf. Mä olisin halunnut kirjoittaa tänne jotenkin hienosti vielä, niin kuin some people are world melting for, mutta mä en vielä oikein keksinyt, että millä. Et voi olla, että hän tulee vielä teksti päälle. Jollain mustalla tussilla varmaan saisi kirjoittaa niin ainakin. Musta on ihan superhyvä idea. Siis mä olin ihan hämmentynyt tuosta suolasta tuolla, mutta sitten toimikin. Musta on tosi kiva idea. Mutta siinä oli meidän Disney-joulupallot. Ja jos teette näitä, niin laittakaa ihmeessä kuvia, tagatkaa meidät. Ja kiitos Vilma, kun olit mun videolla. Kiitos, kun sain tulla tekemään näitä. Pelattiin Vilman kanavalla Heads Upia, Disney-versiota. Meni erittäin hyvin. Kyllä. Joten käykää katsomassa se, mä laitan linkin siihen videoon tänne edes ja sitten tonne alas kaikkialle. Ja niin, eipä mulla muuta. Me nähdään ensi videon parissa. Moikka! Moi moi!